Soostamaa. Haamatsaa. Porkkanoita lillistä. Mitä ihmeellistä siinä? Niinhän ne väittää. Häsjäven. Möykkälän kymillä. Heli. Mun juna kulkee vaan. Okei, hei. Pidä hauska. Hakka. Haista vittu! How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. Kana se on, usko pois. Mummokana. Saksalaiset. Repinyt ne suoraan pellosta ja mansikat tuonut tänne. Tänne. Maista paskaa. Mä maistan sen. Järki käteen ja Ossille. Laatua, vain lillistä. Onko se pöllitty?